Mä kerron vähän asuntokuvauksesta. Miksi se meidän mielestä on niin tärkeä? Mun äiti ja isä oli valokuvausalalla, ne oli valokuvaajia molemmat ja mä sain mun oman kameran jo ennen kuin mä osasin kävellä. Oltiin sitten niin kuin kuvaamassa luontokuvia tai jotain muuta, niin meillä oli aina sitten omat kamerat mukaan, että saatiin katsoa, miten ne toimii ja kuvata ihan sitten oikeasti. Ja sitten niitä filmiä kehitettiin ja tehtiin sitten kuvia niistä. Se on tullut niin kuin äidin maidosta ja mun äiti on hyvin visuaalinen, että olen saanut häneltä nämä opetukset sieltä ja sitten taas isä on hyvin visuaalinen kans, mutta hänellä on tämä tekniikkapuoli, joka hän on kans minulle opettanut, että miten linssit, valo toimii ja että tämä valokuvaus, että sä maalaat valon kanssa. Eli se valo on sun pensseli ja miten sä sitten näiden linssien kautta ja teet näitä kuvia. Du köpte det här när du studerade? Ja. Mm. Varifrån tog du pengar till det? Nu jag sa här att men så dyra kamerat, vi skulle ha fått en bil med det. Så säger Kalle att några man fotar med en bil. Så då märkte jag hur viktiga de kameror var. Han får ingenstans och inte annan kamera hängande på nackan. Me tiedetään niin kuin ihan faktana, että ihmiset, jotka on netissä ja katsoo kiinteistövälityksien mainoksia, niin ne käyttää noin 70% ajasta kuvien parissa, ne katsoo kuvia. Niin nämä kuvat ei ole vain dokumentoivia, vaan ne on kommunikoivia. Eli siinä on tämmöinen joku tarina mukana. Eli siinä on enemmän kuin se pelkkä informaatio. Ja tämä visuaalinen kommunikointi voi sanoa, että se on nykyajan lingua franca. Eli semmoinen yhteinen kieli, joka kaikki ihmiset ymmärtää. Voi niin kuin sanoa, että nämä tulevaisuuden lukutaidottomuus on sitä, ettei hallitse tätä visuaalista kommunikointia. Ja meillähän on hyviä kuvaajia, ne on aivan huippuammattilaisia. Ja sitten yksi semmoinen merkittävä on, että ne vaan kuvaa meille, ainoastaan meille, ja me koko ajan kehitetään tätä meille ominaista korkeatason kommunikointia. Meillä on Esa Melametsä, joka on ihan mun lapsuuden ystävä. Eli me niin kun silloin ihan pikkupoikina niin kuvattiin Keski-Pohjanmaalle ja Ööteelle. Minä ja Esa ja sitten oli Erkki Sillanpää. Me oltiin aina urheilukisoissa ja kuvattiin sitten. Sitten meillä on Samu Lehto. Hän on myös toisen polven valokuvaaja. Hänen isänsä oli valokuvaaja.
Ja hän on myös opettanut ammattikoulussa visuaalista kommunikointia ja on erittäin taitava. No mikä on sitten tärkeää siinä asuntokuvauksessa, kun sä kiinteistövälittäjät saa meidät katsomaan sitä taloa ja kotia, niin sä rupeat sitten niin kuin miettimään, että miten mä saan niin kuin, tämän kodin nämä parhaat tunnelmat, parhaat asiat esille. Siinä kuvassa pitäisi saada niin paljon sitä tunnetta ja tunnelmaa, joka on siinä niin kuin asunnossa. Ja se on sitten tämmöinen pitkä harjoittelun prosessi. Siinä pitää niin kuin osata kuvata oikeasta kulmasta, että niin kuin monta kertaa, että kun sä siirrät sen kameraan vaan 5 senttiä, niin se koko kuva ja tunnelma ja se kommunikointi muuttuu. Ja sitten on hyvin tärkeää, että meillä on hyviä stylaajia, jotka stylaa ja siivoaa sen, että saadaan ne parhaat ominaisuudet esille. Ja tarkoituksena on, että ihmiset kiinnostuu siitä ja tulee käymään ja kokee sen aidon oikeasti, että minkälainen sielu siinä talossa on.